Se on Lehtori Nurmio tässä, terve. Tämänkertaisessa traileriveneilyvideossa otan käsittelyyn vetoauton. Mun YouTube-kanavalta löytyy aiempia traileriveneilyvideoita, missä muun muassa käydään läpi, että mihin tulee kiinnittää huomiota silloin, kun ollaan pituuden, painon ja leveyden suhteen äärirajoilla. Ja sitten myös, miten onnistuu 2,7 tonnia ja 8,8 metriä pitkän veneen nostaminen yksin venetrailerille. Näissä molemmissa videoissa ollaan oltu loivalla luiskalla ja silloin vetoauton merkitys ei ole niin suuri. Mutta pitihän se tehdä erikseen video sitten jyrkästä luiskasta ja mihin siinä sitten kiinnittää huomiota. No ihan ensimmäisenä mä kiinnittäisin huomiota noihin massoihin. Eli tässä tapauksessa veneen akselipaino, akselimassat on se 3500 kiloa. Niin mitä painavempi auto, sen mukavempi se tässä tilanteessa on. Tossa kun mennään nyt tuohon jyrkkään kohtaan, ettei vaan lähde lipsumaan. Ja tässä tapauksessa niin ei minkäännäköistä ongelmaa tällä Touareg R pistokehybridillä, jota tässä käytetään laskussa. Touareg R on tosiaan pistokehybridi ja sen oma massa on sitten 2533 kiloa Autodatan tietojen mukaan. Eli siellä on painava akku, niin se tuo tähän sitten vakautta tähän hommaan. Sehän painaa jopa enemmän kuin osa Ramin pikapeista. Eli siinä suhteessa ihan hyvä vetoauto. Ja en lähtenyt kokeilemaan tässä nostamista, että siitä mulla ei ole kokemusta, miten sellainen onnistuu. Eli nelivedon kyvyt testataan sitten siinä nostovaiheessa. Tämähän on tämmöinen citymaasturi, tämä Touareg, eli ei täytä niitä oikein maastoauton kriteereitä, eli erillisrunkoa ja hidasta nelivetoa, eli alennusvaihteistoa, lukkoja keskellä, edessä ja takana. Tämmöisellä pitävällä alustalla niiden merkitys ei ole niin iso kuin sitten jos oltaisiin jollain hyvin liukkaalla rampilla tai hiekalla tai muulla alustalla. Eli en osaa ottaa kantaa, että miten Touareg R sitten nostotilanteissa käyttäytyy, mutta tolleen kun laskin jyrkässä rampissa, niin ei ainakaan mitään epäilyksiä tullut, että pito säilyy aika hyvänä tossa, eli ei minkäännäköistä ongelmaa siinä. Mutta sanoisin, että jos tuommoista isoa vehjettä lähtee kuljettelemaan, nostamaan ja laskemaan ihan mistä vaan rampeista, niin silloin se kannattaa myös katsoa, että neliveto-ominaisuudet on kunnossa. Akseliväli autossa on myös yksi sellainen, mikä rauhoittaa sitten menoa maantiellä. Eli tuossa on kuitenkin aika pitkä tuosta koukusta tuonne trailerin renkaille se välimatka, niin se äkkiä tuntuu siellä. Ja sitten ilmajousitus. Tässäkin kun kytki ton trailerin tuohon auton perään, niin huomasi heti, että ilmajousitus alkoi säätämään perää sitten, että se ei roikkunut ja sitten pystyi myös säätämään asetuksista vähän jäykemmäksi, niin se vakautti sitä menoa. Puhutaan tähän loppuun vielä maantiellä tommosen raskaan ja pitkän veneen vetämisestä henkilöautolla. 80 kilometriä tunnissahan on Suomessa maksiminopeus, mitä tieliikenteessä tämmöisellä yhdistelmällä saa ajaa. Ja tämmöinen aurinkoinen ja tyyni päivä kun oli, niin siinä ei ollut mitään ongelmaa ajaa 80 kilometriä tunnissa vakionopeuden säädin päällä moottoritiellä. Hienosti toimi. Mitä on tullut kevyempiä ja pienempiä autoja kokeiltua, niin ei ole todellakaan itsestään selvää, että uskaltaisi niin kovaa ajaa. Eli tuntee jo siellä ratin ja penkin välissä, että on liikaa näin painavalle ja pitkälle yhdistelmälle. Eli kyllä se, niin kuin jos auto on painavempi ja pitempi ja on hyvä alusta, mitä saadaan jäykistettyä, niin se auttaa tosi paljon siinä vetohommassa. Et monessa vanhassa maastoautossa voi olla aika löysä alusta ja myös se ohjaus aika lailla. Et kannattaa aina kokeilla sitten vetää sillä autolla, mitä aikoo sitten näissä nostohommissa käyttää, että miltä se tuntuu. Tehokin on sellainen, mikä vaikuttaa. Tässä tapauksessa teho oli enemmän kuin riittävästi. Jos video herätti jotain ajatuksia, laita kommentteja tuohon videon alle. Se on moro!